Mitä tarkoittaa pakka, häkki tai stemmi? Nämäkin selviää tänään, kun käydään lävitse polkupyörään liittyvää termistöä. Morjesta. Mä oon saanut palautetta siitä, että mä puhun videoilla asioista termeillä, jotka ei aukea maallikolle. Tänään yritetään helpottaa tätä tilannetta ainakin sen osalta, mitä tulee pyörän perusrakenteeseen ja komponentteihin. Käydään asioita lävitse tämän mun maantiepyöräni avulla ja yritän aina kussakin kohtaa sitten valottaa myöskin niitä ratkaisuja, jotka ei tässä nimenomaisessa pyörässä tule vastaan. Lähdetään liikkeelle pyörän rungosta. Rungon muodostaa vaakaputki, alaputki tai viistoputki, satulaputki ja emäputki. Tässä on niin sanottu etukolmio eli pääkolmio ja sitten on takakolmio, jossa on takahaarukan vaakaputket ja takahaarukan yläputket. Emäputken sisällä pujotetaan keula eli etuhaarukka ja se, joka täältä lävitse menee, on niin sanottu ruoto eli kaulaputki. Kaulaputken päässä on sitten ohjainkannatin eli stemmi, jossa on sitten kiinni ohjaustanko. Ja emäputken molemmin puolin on ohjainlaakeri, jonka varassa ohjaustanko kääntyy. Jos siinä haarukassa on joustoa, puhutaan siis joustohaarukasta, joustokeulasta. Ja jos myöskin pyörän takaosassa on joustoa, niin puhutaan täysjoustopyörästä. Ja se mekanismi, joka mahdollistaa tämän jouston, niin on sitten linkusto. Ja ohjaustangossa on kiinni jarrukahvat, vaihdevivut. Tämmöisessä käyräsarvitangossa vähän eri lailla kuin suorassa tangossa, mutta termit ja komponentit on periaatteessa samat. Sen satulaputken sisään pujotetaan satulatolppa, jonka päässä on sitten satula kiinni kiskoistansa tässä satulatolpassa. Jos tässä tolpassa on semmoinen pikasäätö, korkeussäätö, että sitä voi etäohjata tangosta, niin puhutaan hissitolpasta. Pyörän rungon koko on perinteisesti kuvattu satulaputken mitalla ja vaakaputken mitalla, jotka tämän tyyppisessä pyörässä usein oli jopa samat. Mutta nykyään yhä enemmän käytetään termejä stack ja reach. Ja stack on mitta täältä keskiön keskeltä emäputken yläpintaan, eli siis tämä korkeussuunnassa oleva matka. Ja vastaavasti reach on sitten keskiön keskeltä emäputken keskelle tässä suunnassa, eli syvyyssuunnassa. Ja useimmiten nykyään geometriataulukoista löytyykin nämä mitat, ja ne on vähän niin kuin monipuolisemmat, ne kuvaa enemmän sitä pyörän geometriaa kuin pelkkä vaakaputken pituus tai satulaputken pituus. Poljin tässä tapauksessa lukkopoljin on kiinni poljin kammessa, joka kiertyy keskiön laakerin ympäri ja siinä on kiinni myöskin eturattaat, joissa sitten ketju kiertää. Ja tätä kokonaisuutta kutsutaan kampisetiksi. Ja polkimen akselin kiinnitys kampeen on luonnollisesti laakeroitu, eli siinä on poljin laakeri sitten välissä. Ketju, joka on yhdistetty ketjulukolla, kiertää täältä takarattaasiin ja takavaihtajaan. Ja vaihtaja on yhdistetty runkoon yleensä tämmöisen vaihtajan korvakkeen välityksellä. Ja tällainen vaihdemekanismi, jossa nämä rattaat on tällä lailla näkyvissä, puhutaan ketjuvaihteesta, ratasvaihteesta, ulkovaihteesta. Niin näiden rattaiden muodostama kokonaisuus on niin sanottu rataspakka. Ja se, että kuinka monta yksittäistä ratasta tässä rataspakassa on, niin puhutaan pakan lehdistä. Tässä on 11-lehtinen takapakka. Rattaan koko kuvataan niin sanotulla piikkiluvulla, eli kuinka moni piikkinen ratas on kyseessä. Ja sitten kun on etu- ja takarattaan kombinaatio, niin ne yhdessä muodostaa jonkin välityssuhteen. Eli kuinka monta kierrosta rengas menee, kun kampi kierrästää yhden kierroksen. Ja se, että tämä pyörä voi pyöriä, vaikka ketju ei pyöri, mutta ketju silti vetää sitä ratasta mukanansa, niin tuo raksuttava mekanismi tuolla keskellä on sitten vapaa ratas. Vaihtaja on sitten se mekanismi, joka pystyy siirtämään tätä ketjua tältä rattailla toiselle, kun vaijerilla tai tässä tapauksessa sähkömoottorin avustuksella sitä vaihdetta siirretään. Tässä on rissapyörät ja sitten niin sanottu vaihtajan häkki. Myöskin etuvaihtajan kehikkoa, jonka lävitse ketju kulkee, kutsutaan vaihtajan häkiksi. Vaihteet voi olla toki toteutettu toisellakin tavalla, eli yleensä ne on sitten tuolla takanavan sisällä, puhutaan napavaihteesta, tai sitten ei ole vaihteita ollenkaan, jolloin puhutaan sinkulasta, single speed. Ja jos sinkulassa vielä on kiinteä välitys, eli ei ole vapaaratasta, joka mahdollistaa, että rengas pyörii, vaikka polkimet ei pyöri, niin puhutaan kiinteästä välityksestä, eli fiksistä. Pyörä on kiinni haarukassa akselilla, tässä tapauksessa niin sanotulla läpiakselilla, joka on nykyään jo yleisempi. Eli tämmöinen putkimainen akseli, jonka päässä on kierre, ja se kierretään
sitten täällä haarukan toisessa päässä olevaan vastakierteeseen. Ennen oli paljon niin sanottua pikalinkkuakselia maantiepyörissä varsinkin, eli tällainen ohut tappi, joka tämmöisellä vipumekanismilla kiristetään siihen haarukkaan. Puhutaan quick releaseista, QR-akselista myös. Tämä on jäänyt vähemmistöön levyjarrujen yleistymisen myötä, kun siellä on isommat voimat liikkeellä, isommat väännöt, niin tuolla läpiakselilla saadaan siitä rakenteesta niin kuin vankempi. Sitten on tietysti se perinteinen ikivanha pulttiakseli vielä, jossa on siis vain kierteet akselin päässä ja siihen pistetään mutterit ja se kiristetään sitten haarukan hahloon. Eli tämä laakeroitu mekanismi, jonka ympäri tämä rengas pyörii, on nimeltänsä napa. Siellä on napalaakeri ja sieltä lähtee sitten puolat eli pinnat, jotka on yhdistetty nippeleillä sitten tähän vannekehään eli vanteeseen. Ja tämä kokonaisuus on nimeltänsä kiekko. Siihen vanteelle asennettuja renkaita voidaan laittaa erityyppisiä. Eli tämmöinen perinteinen, missä on sisärengas ja päällirengas, joka siihen vanteen uraan menee, niin on nimeltään avorengas. Englanninkielisessä maailmassa tämä avorengas kulkee nimellä clincher ja rengas voi olla toteutettu niin kuin reunavaijereilla, jolloin se pysyy aina pyöreänä, tai sitten se on niin sanottu taittuva folding, jolloin se reunavaijerin tilalla on semmoinen kuitu, joka taittuu. Sitten se voi olla niin sanottu sisärenkaaton asennus eli tubeless, joka on mahdollista siten, että se rengas ja vanne tiivistetään toisiinsa semmoisella tiivistysnesteellä eli litkulla. Sitten on mahdollista vielä, että etenkin tämmöisessä maantiepyörissä voidaan käyttää niin sanottua tuupirengasta, joka on ikään kuin putkilo, vähän niin kuin sisärenkaan näköinen putkilo, mutta siinä on myös kulutuspinta mukana ja se liimataan vanteeseen kiinni. Se on tuupirengas. Rengaskoko luonnollisesti on useita halkaisia, usein merkitty tuumina, leveys usein milleinä. Tästä merkintäviidakostahan meillä on ihan erillinen videonsakin. Pyörärenkaassa voi olla kolmenlaisia venttiileitä. Tässä pyörässä on niin sanottu Presta, eli ranskalainen venttiili, Slaverland myöskin nimellä kutsutaan. Sitten toinen mahdollisuus on niin sanottu Dunlop, eli se perinteinen pikaventtiili, joka ennen vanhaan oli polkupyörissä kaikissa. Ja sitten Schrader, eli niin sanottu auton venttiili, joka on autoista tutumpi. Sitten on jarruista erilaisia toteutuksia. Tässä pyörässä on niin sanotut levyjarrut ja siellä on siis jarrupalat tuolla jarrusatulan sisällä, jotka puristaa tämän levyn kahta puolen. Levyjarru on yleensä nykyään hydraulinen eli nestepaineella toimiva. Niitä on mekaanisiakin vajerivetosia, mutta ne alkaa nykyään jo olemaan vähemmistössä. Toinen yleinen vaihtoehto on sitten, että on niin sanotut vannejarrut, eli tässä on niin sanotut jarrulänget tässä haarukassa kiinni vanteen kahta puoleen ja siellä jarrupalat, jotka sitten puristaa siinä vanteen kyljessä olevaa jarrupintaa. Tietysti sitten, jos on napavaihde kyseessä, niin usein siellä takajarruna on sitten rumpujarru siellä sen navan sisällä, missä ne vaihteetkin on. Tässä oli tämmöinen pikainen kertauskurssi polkupyörän rakenteeseen ja pääkomponentteihin. Jos tuli kysyttävää tai lisättävää, täydennettävää, niin kirjoittele tuohon videon kommentteihin. Kiitos kun katsot. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Monista näistä osakokonaisuuksista, joita äsken käsiteltiin, löytyy siis tarkentavia videoita tältä kanavalta. Eli nyt kun perustermistö on hallussa, niin sinne vaan tutkailemaan.